Heippa! Mä tulin tekemään videokohtausta yksin, kun Kasu on taas päikkäreillä ja saan rauhassa esitellä teille nämä. Mä siis siivosin viime maanantaina mun ton vaatekaapin ja järjestelin kaikki omaan niin kuin semmoseen lokerikkoon. Farkut on alhaalla ja topit on keskellä ja villapaidat omassa kasassa ja ylimmässä isoimmassa laatikossa on mekot. Mulla on ihan hirveästi mekkoja ja mä sainkin vähän aikaa sitten semmosen postaustoiveen, että voisiks mä esitellä kaikki mun mekot. Mä sit päättelin, että tässä on helppo videolla näyttää, niin mä laitan ne päälle, vaan nopeasti näytän. Tässä on mun kaikki mekot, mitä mulla on. Tässä on tämmönen sininen mekko. Tää on viime vuonna ostettu. Sitten tää on myös viime vuonna ostettu. Tämä on keltainen mekko. Tämä on keltainen mekko. Tämä on
mitään niin mun päällä minä tähän on. Mutta joo, aika iso kaksa oli mekkoja. Löysin tuolta paljon semmosia, mitä mä en muistanut, että mulla on. Pitää tässä laittaa päälle jotain noita uusvankkoja käyttöönkiä. Ja olen miettinyt kyllä, että joku kirkkaan pöydänkin on niin paljon. Kertokaa, mikä oli sun lempparimekko ja onks joku noista mekoista sama, mikä sulla on kotona. Ei mulla muuta. Tää oli tämmönen mekkovideo. Ja hyvää torstaita kaikille ja hei hei!